Mä oon kyllä varmasti kovapäisin tuntemani henkilö. Jos vaimolta kysyttäis, niin se on lievästi sanottu. Eli vaikka nyt erityisesti tän, sanotaan viimeisen viikon aikana, aika usein ollut sellainen fiilis, että mehut loppuu, ei jaksa se apatia valtaa. Tässä mun touhussa ei mitään järkeä, niin en mä kyllä varmaan edes kykenis luovuttamaan, lopettaa tätä hommaa. En ainakaan ennen kuin joku näköinen edes keskusteluyhteys on niin kuin saavutettu. Ja ihan vaan, ettei se jäisi epäselväksi. Sanon sen vielä kerran, mä arvostan tätä valtioneuvostoa ihan oikeasti. Kaikkien edeltävien vuosien jälkeen tämä hallituspohja oli likipitäen paras, mitä mä olisin voinut kuvitella. Ja juuri sen vuoksi mä en suostunut vaan uskomaan, että nämä niin kuin vaan unohtaa kokonaiseen merkittävän ammattiryhmän ja elinkeino ja kieltää kolmesti. En usko.